30. Lähtö 11 vuoden 2018 Tamma-Valtikka, ryhmä, jolla me veri Tammoille 2140 metriä. Vuodesta 1973 on Tamma-Valtikka ajettu ja tänä vuonna mukana ovat Oh Goodness, Since Week Mayday, Free Me, Uraja, Sylvie DeVee, Golda Paris, Kallela, Ladyboss, Rance Kelly, Whitma ja VVT Burning Alive. Auton takana 10 huippu Tammaa ja näillä lähtölinjaan matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, johtopaikalle täräyttää 4 Uraja, Laukala avaa 9 Widma ja menettää pelinsä. Uraja johdossa, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. 8 Rance Kelly ottaa alun tunnustellen ja tulee siellä pääryhmän hännillä. Johtava takana 1 Oh Goodness ja paikat löytyvät todella nopeasti. Kolmanteen sisälle on mennyt 2 Since Week Mayday, toisella 6 Golda Paris ja 3 Free Me toisessa ulkona. Ja Rance Kelly ei kauaa takajoukoissa viihdy, vaan Hannu Torvinen käskyttää Tamman kolmannen kiertoon. Avaus 500 aikaan 12.0. Neljänteen sisälle Since Week Maydayn kantaan etenee 5 Sylvie DeVee ja Rance Kelly tulee jo kärjen tuntumassa. Rance Kelly laskeutuu toiselle, tarjoten vetoavun numerolle 6 Golda Paris, kolmannessa ulkonaan 3 Free Me, neljäs ulkona 10 BVT Burning Alive ja viidennessä ulkona ravaa 7 Kallela Ladyboss. Nyt on matkaa maaliin 1300 metriä vuoden 2018 Tamma-Valtikassa, jota johtaa Olli Koivusen ohjastama numero 4 Uraja. Toisella ilman vetoapua 8 Rance Kelly, 1000 metriä aikaan 12.5. Johtavan takana 1 Oh Goodness ja toisessa ulkona 6 Golda Paris. 2 Since Week Mayday, kolmannessa sisällä takanaan 5 Sylvie DeVee ja kolmannessa ulkona 3 Free Me. Tämän takana 10 BVT Burning Alive ja hännillä 7 Kallela Ladyboss. Nyt on matkaa maaliin 800 metriä ja numero 4 Uraja komennossa tullaan. Toisella 8 Rance Kelly johtavan peesissä jatkaa 1 Oh Goodness ja sisällä kolmantena 2 Since Week Mayday kolmannen puolikkaan tempo 12.0. 6 Golda Paris tulee sijalla 5, mutta kärki kolmikko karkaa siltä ja nyt viimeiselle 500 metrille myös Oh Goodness tippuu kivi kovan kärki kaksikon kyydistää. Uraja kärjessä, mutta katsokaapa Rance Kellyä, se lyö isompaa pykälää silmään ja hankkii yliotteen ja Uraja lannistuu laukalle. Rance Kelly ylivoimaisessa johtoasemassa Pilvenmäen pitkälle maali suoralle, eikä minkäänlaista epäselvyyttä. Kuka on paras Tamma vuonna 2018? Sitä valmentaa Anne Luttinen, ohjastaa Hannu Torvinen. 8 Rance Kelly! Viimeiset 500 metriä, 10.0.